Hei ja tervetuloa Pokemonien maailmaan. Olen professori Oak. Minut tunnetaankin Pokemon-professorina. Tarvitsen juuri sinua, että voisit ehkä mahdollisesti viedä nämä... Ei tuota. Mahdollisesti tämä... Pieni, poimitko tuon tuosta? Kiitos. Heti pieni. Näin. Tarvitsen, että veisit nämä näytteet Sinnamaan saarelle. Vanhalle ystävälleni, tohtori Fujille. Hei, Jonathan Seruet tässä. Näyttelen professori Oakia. Voin antaa sinulle yhden alkupokemonin. Charmander, Bulbasaur tai Squirtle. On yllättävän suuri kunnia päästä näyttelemään hahmoa, jota on ihannoinut pienestä asti. Kenet sinä valitset? Nähdään laboratoriossa. Äläkä pyöräile sisätiloissa!